Rakkaat teekkarit, teekkarimieliset ja te muut. Teekkariuden kantava voima on yhteisöllisyys. Sen ansiosta uusi fuksi pääsee heti mukaan teekkariperheensä. Sen takia opiskelijalla on paikka, johon kuulua koko DI-opintojen ajan. Sen takia jo valmistuneet diplomi-insinöörit voivat palata näin vakun alla jälleen vuosien taakse muistelemaan omia teekkariaikoja. Teekkarius on ikuista. Kerran teekkari, aina teekkari. Nyt tätä yhteisöllisyyttä testataan. Vallitseva tilanne haastaa meitä pohtimaan, mitä yhteisöllisyys on ja miten se säilyy hengissä. Olemme päässeet kehittämään uusia keinoja tulla yhteen ja pitämään yhteyttä toisiimme. Yhteisöllisyys on voittanut covidin. Turkulainen teekkariyhteisö kasvaa vuosi vuodelta. Ensi syksyllä Turussa aloittavien teekkarifuksien määrä liki kaksinkertaistuu. Tekniikan laajennus on tuonut uskomattomalla tavalla yhteen yritykset, korkeakoulut, kaupungit ja sen asukkaat. Älkää kuitenkaan pitäkö yhteisöllisyyttä itseisarvona. Se vaatii huomiota, sitä pitää ruokkia, se janoaa paijausta poskelle. Muistakaa siis näinä aikoina lähimmäisiämme. Välittäkää aidosti. Kysykää, mitä heille kuuluu. Kuunnelkaa. Näillä sanoilla haluan toivottaa Turun teekkareiden puolesta hyvää vappua juuri sinulle. Pysykää kotona, pysykää terveenä, mutta ennen kaikkea nauttikaa. Vapu ei lopu. Oliko se siinä? Yes.